Niin, siinä on, kato, me on leikannut puimuri. Niin siinä on vähän jäänyt tuommoista, niin jos niitä... Niitä kassaa ei täällä toki ihan ole. Ei ole niitä isompia hommia. Kaatu vähän sitä isokin. Mitä sinä oot? Olihan se kovaa homma. No, siitä se kunto nousi. Se, että se rupeaa nousemaan. Entä humina käy? Kato, ja kerran saa lämmittää hällätin. Kun päästiin pois kuule sitten, niin tuota, teltta pystyyn tuota, ja kolmatta vuorokautta oltiin maattu sillä hangissa. Ja teltta pystyy sitten siinä. Tänä päivänä. Ja kun jokainen kun pääsi uneen, sai kuivaa luonaa ja kaminan lämpö. Jokainen tietenkin nukkui. Sitten kun tuli tuota kuule niin... Hälytysherätys, näin ne huutaa sieltä. Hälytysherätys. Tarkoitti sitä, että johonkin lähtö on taas. Hitaasti ne nousi, kato. Mutta sitten oli muutamia, jotka tuota, eivät lähteneet. Pennasella oli yksi. Sitten oli niitä ilmoja eteläpohjalaisia kolmekkoja. Muistaakseni niin siinä oli ainakin alikersantti, jos ei ollut ylikersantti. Ja tuota... Tuli sitten aikanaan sitten tuota niin... Vähän sillä lailla. Sotapoliisiporukka ja sitten tuota niiden pomo. Ja siihen aikaan niin oikeudenkäynnit oli lyhyviä. Sota-oikeus kävi lyhyesti. Me tapettiin, kun siellä Ruotsan konnussa. Sinne riihen seinän viereen vain. Tutkipa sitä romania, sillä puhutaan siitä. Mikä romania? Linnanroma. Niin se on siellä? Totta kai se on. Eli että tuntematon. Niin. Sotilas. Just. Ja se on dokumentti. Joo. Siellä se on. Joo. Vai kun se tapahtui, se kerkesi tapahtua, niin se vanha tie, vanhojahan oli tietenkin kaikki ne tie, niin se tuli sieltä, tuota niin, Juksouskista pääsi se tie ja se oli helvetin monen lenkki, että kun se pisti sinne sisämaahan päin. Siitä, Kato, siinä oli matkaa aika paljon, kuule monta kilometriä ja sitten suksilla pääsi oikaisen aika lähelle sen mutkan perään. Eihän ne kerennyt perkeleen nähdä siitä autosta muuta kuin perään. Kato, kun lähtivät konepistoolien kanssa pojat oikaisen, että ne kerkiä saa sen auton kiinni. Jaa. Niin eihän se onnistu. Jaa. Minä en ollut paikalla. Me oltiin siinä ehkä pari kilometriä siitä paikasta, kun meidän porukka oli. Mutta siinä oli ihan nelosen ja sitten tuota... Semmosta. Mä muistan niitä patteristoja. Siinä oli Haapajärven patteristo lähellä. Ja... Joo. Ja huomenna tän. En muista tarkkaan niitä enää. Kun ei ole ollut syytä niin kuin tarkkaan muistaa. Mutta tämmöinen oli juttu, ja se löytyy sieltä Linnan romaanista tuommoinen. Eli ne kieltäytyi. Kieltäytyi ja kävi sitten kapeudessa. Niin. Mä laskin sinne pienviljelijät ja maanviljelijät, mä laskin sinne puhtaaksi työläiseksi. Niistähän se koostui se enemmistö sitten mitään omistamattomista. Nimitetäänkö niitä nyt? Miksi niitä nimitetään? Ja
ei maanviljelijät ollut rikkaita. Niin, tieviljelijöitäkin, nehän on sen kummaltia, mutta tavalliset tyhjällä. Niin.